meillä on nyt täällä pääskysten kokoontumisajat. Yksi he jäi istumaan. Matkalla aamutorille. Tuliko hyvä saalis? Merikelpoisuutta kanoottiin. No milk in the chocolate. Oh, perfect. So it's very strong, very rich. Yeah. And you get from the fruit, cocoa. Yeah. Do it go away with it? No. Yeah? It's an oily piece. Yeah. Smell, feel, it's soft, Yeah. and it smells very intense. Yes. Ja alkaa käytävä kokoelma taas. Eli täällä Hog Islandilla sidotaan vene mangroveihin kiinni. Se on vähän niinku meillä päin kiviä. Voiko sitä ylittää? Voiko sitä alittaa? Voiko sen kiertää? Vai täytyy mennä läpi? Täytyy mennä läpi. Mutaa. Ja vapun kunniaksi On laitettu skumpaa kylmään. Ja tämä jätettiin näin auringonlaskuun, että on vähän viileämpää. kyllä. Näkkiä ja perunasalaattia ei ollut. Ja paitsi manta, niin suski on lakitettu. Kyllähän nyt koko vuosi kannattaa tällaista mukanaan rahat, että tätä voi kerran vuodessa pitää 2 päivää päässään. Klaaravappen. No niin. Moskottipähkinä on tähän mennessä saatu maustepussissa, jossa se on valmiiksi jauhettuna. Ja sen mukaisesti, että se on myrkyllistä. Isoissa määräissä käytettynä. Pyykkiä pestään. Mutta jos sinne mennessä ei tarvitse hikoilla ihan niin paljon. Eli suski heittää mut pyykkilaiturille ja menee takaisin veneelle sen jälkeen. Mä sitten radioin, kun se on valmista. Yes. Karkanaru pitää olla ranteessa. Mutta kulkee hands free.
ennen reinaus juoksee tuosta putkia pitkin tähän. Mä tukin meidän exhaustit ja mulla on nyt iso kylpyamme. Nyt voi lutrana niin paljon vettä kuin haluaa. On lauantai-aamu, kello on tässä 9 huitteilla. Tästä justiinsa Grenadan yli meni tämmönen saderintama, me odoteltiin sitä ja nyt sitten seuraavaksi olisi kone päälle ja ankkuri ylös ja kohti Curaçaoa. Eli semmoinen 3-4 päivän purjehdus, katsotaan miten. Mutta meillä on tämmönen Bergie-merkkinen manuaalinen vinssi. Ja siinä Cruiserin Virsarin oota. Siinä oli vähän hommaa taas. Nyt ollaan jo kansainvälisillä merialueilla eli ulkona Grenadan vesiltä ja täytyy sanoa, että on ihan mukavaa olla taas tässä matkapurjehdusmoodissa, että sitten Atlantin ylityksen tämä on ollut käytännössä meille pelkkää päiväpurjehtimista täällä Windward Islandeilla. Olosuhteet oikein mukavat. Me päästiin pois tuosta Reindeer Shoalin matalikolta niin tänne syvään veteen ja nyt tää aallokko on oikein tasainen ja purjeet pääsääntöisesti vetää mukavasti. Meillä on tämmönen 10-15 solmuun tuulta. Tää on sinänsä ihan täydellinen spinaakkerikeli myöskin, mutta tuolla on muutamia ukkospilviä tuolla taivaanrannassa, niin täytyy vähän katsella, että mitä ne tekee ja sen takia olla vähän konservatiivisemmin, että ollaan Cruiserin Virsarilla valkoisella purjeilla liikenteessä. Myöskin aika jännä ajatella, että vuosi sitten me oltiin vaeltamassa Papastourilla Shetlandissa. Oli pilvistä, sumuista, aika viileitä, joka paikassa lampaita. Ja silloin tämä seikkailu oli vasta niin kuin justiinsa alkamassa. Ja nyt sen sijaan tässä ollaan menossa sitten hurrikaanikaudeksi ankkuriin, eli nyt kun tästä päästään perille, niin tulee pitkäksi aikaa stoppi. Kuinka tarkasti joudut mielikuvittelemaan, että nyt on yö? No, kyllä tässä vähän joutuu mielikuvitusta käyttämään. No niin, kauniita unia. Semmoinen 390 merimailia perille tästä hetkestä. Tällä vauhdilla siihen menee noin 4 päivää. Piti olla vähän enemmän tuulta, mutta ei ole, niin sillä mennään mitä on. Eikä muilla. Mutta nyt alkaa tai jatkuu samat meiningit kuin Atlantilla. 20 minuutin välein hydrosta kopistellaan sarkassa olevat pois ja kuunnellaan, kun kevyessä tuulessa purjeet paukuttaa, mikä on aina yhtä mieltä ylentävää. Ja katsellaan komeita auringonlaskua. Tässä on ollut nyt pari viikkoa oikeastaan milloin tahansa ylityssäät ja seuraavakin viikko näyttää vielä siltä, että olisi voinut myöhemminkin lähteä, mutta sillähän sitä jumiin jää, kun voisi koska tahansa lähteä. Kohta laskee aurinko ja auringonlaskun kohdalla se saadaan sitten selville, toimiiko meidän uusin kerros automaatiota. Meillä pitäisi nyt auringonlaskeessa mennä automaattisesti kulkuvalojen päälle. Sen mukaan ollaanko me purjehtiva purjevene vai moottoroiva purjevene.
Auringonlaskun yhteydessä tuli green flash, eli viimeinen raita aurinkoa välähti vihreänä. Ja aika monta auringonlaskua mä oon täällä merellä nähnyt ja vielä en ole kertaakaan sellaista nähnyt, niin. Mutta sieltä meni. Joo, aurinko nousee tässä puolen tunnin kuluttua, eli eka yö merellä alkaa olla hiljalleen paketissa. Se on aina ekan yön ongelmat on omiaan, eli silloin ei vielä tottunut nukkumaan vuoroissa. Että mä käyn tuossa mun lepovuorolla yllättäen ilta 6:00 puoleen yöhön nukkunut ja Suskikin näyttää nukkuneen aika huonosti tuossa omalla vapaa-vahdillaan. Pari tuntia vahtia vielä jäljellä ja tässä sitä pörhälletään eteenpäin. Nyt vähän paremmalla kelillä. Nämä aallot ei enää niin paljon meitä sivusuunnassa keikuta. Ja tässä mennään nyt juuri Venezuelan aluevesien ulkopuolella. Ja pidetään tässä vähän semmonen hajurako Venezuelan suuntaan. Siellä on ollut vähän levotonta meininkiä viime aikoina, niin tässä on ollut muutamia merirosvoustapauksia. Niin kello on 12 päivällä. Nyt pitäisi mennä nukkumaan. Iltapäivän vahdissa taas. Sain muutaman tunnin nukuttua tuossa vapaa-vahdilla, että se auttaa jo paljon. Ei ihan täysiä yöunia tietenkään, mutta nämä Passagerin alut on vähän vaikeita. Hyvin mielenkiintoinen juttu on se, että nyt mä otin Genuan sisään nyt Jeepin myötä ainakin vähäksi aikaa ja tuntuu toi Windway pitävän kurssia paljon paremmin nyt pelkän ison kanssa, mikä on hieman yllättävää, mutta varmaan liittyy siihen myös, että miten möykkystä tämä merenkäynti täällä on ollut, että meitä heitellään vähän joka suuntaan koko ajan, tässä on ristiaallokkoa. Saatiin justiin not-mitteri takaisin, eli meidän lokkeri oli saanut varmaan viikossa sellaisen leväkerroksen päälleen, että se ei enää lähtenyt pyörimään, mutta nyt se taas pyörii ja nyt nähdään taas minkälaiset virtaukset meillä on takana ja sellainen 1,5–2 sormua myötä virtaan, niin täällä mennään lujaa 280 mailia perille ja arvion mukaan sellainen 41 tuntia, eli ehdittäisiin vielä Curaçaon päivän näöllä, mutta siihen mä en ihan luota, koska päivällä on aina kevyemmät tuulet. Meri rauhoittunut aika paljon. Nukuin tuosta mun vapaa-vahdista melkein koko ajan, eli mokavat melkein 6 tuntia unta alla. Kuu paistaa, että täällä näkeekin aika hyvin ja toi Suskin salamatkustava Tiira on yhä tässä suoraan yläpuolellani kyydissä. Ja nyt ollaan menty tosi lujaa, eli siis Suskin ajovuoro oli melkein 40 perimailia ja mä oon melkein samassa tahdissa nyt. Tästä voisi melkein pitää varpaista, mutta vieraita ei saa pitää varpaista. Se on epäkohteliasta.
Aamuvuoro on alkanut tuossa vähän yli tunti sitten. Meillä oli yövieras. Meillä nukkui koko yön meidän sprayhuudin päällä ruskotiira. Ja se lähti justiin äsken menemään. Aurinko on tarpeeksi ylhäällä sadekuuroon ohi. Se odotti sen vielä tässä aamun valjettua ja sitten se lähti tiirailemaan omia bisneksiään. Mennään edelleen Virsaria. Mä sain nukuttaa tosi hyvin. Oikeastaan nukuin kuin tukkisen koko 6 tuntia, mikä tekee elosta aina huomattavasti parempaa. Ehkä tämä purehdus tästä taas alkaa sujumaan. Pikkasen välillä ripotellut sadetta, mutta muuten niin kuin oikein mukavaa josää. Että nyt lähinnä tämä saapumisaikakysymys alkaa niin kuin häämöttää. Meillä on nyt tämmöinen 180 meripeninkulmaa perille ja se tarkoittaa sitä, että me ellei nyt pidetä 6,5 solmun keskinopeutta, mikä on vähän epätodennäköinen, niin ei ehditä valosan aikaan tiistaina Curaçaoon, eli näin ollen sitten uusi tavoite olisi auringon nousun aikaan keskiviikkona ja siihen taas me tällä hetkellä kuljetaan vähän lujaa, eli mitä todennäköisemmin oikea ratkaisu on sitten tuolla Bonairin leessä ajaa piihin ja odotella siellä, kunnes tulee valos. Nyt pitää vain jakaa tää hetki. Tuossa mun vuoron aluksi oli aika kevyet tuulit ja sen takia piti aika paljon pelailla ton tuuliperäisemmän kanssa, mutta nyt tulee tämmönen 15-18 solmua ja meri on sininen, aurinko paistaa ja vene kulkee kuin raiteilla. Tää on niin kuin tämmöstä avomeripurjehduksen parhautta just nyt. Oma vuoro loppu. Nyt on aika yrittää nukahtamista täällä. Sängyn pohjalla on hyvä pötköttää. Ja meillä on taas uusi ruskotiira. Koristeina niillä tuntuu olevan täällä tapana näköjään käydä yökylässä veneillä. Ja perille sellaista 111 mailia. Mun vuorolla mä rälläsin 42 mailia. Se on aika hyvin. 42 mailia 6 tunnissa meidän veneellä. Myötävirta tietty auttaa. Mutta nukkuvaa kauniita unia kaikille. Just nyt vähän väsyttää. Mä en tuossa viime vuorolla saanut niin hyvin unta. Ensinnäkin vatsa oli täys, kun oltiin syöty pizzaa, mutta sen lisäksi sitten piti välissä nousta reivaamaan. Ja tässä voi pikkasen torkkua vahdissa, mutta ei kauheasti. Parin tunnin kuluttua on vahdinvaihtosta, pääsee nukkumaan. Nyt meillä on sähkötilanne paljon parempi kuin oli viime yönä, eli toi hydrogeneraattori on nyt tehnyt oikein kunnolla sähköä. Me ollaan siirrettiin sitä vähän se, että se on niin kuin pikkasen pois keskilinjasta, niin se saa paljon vähemmän pyörteistä vettä kuin muuten ja näin ollen se tekee huomattavasti 3-4 kertaa enemmän sähköä kuin edellisenä öinä. Aamuvahti. Katsotaan onko viimeinen vai toimiko se viimeinen. Meillä on nyt 65 mailia Curaçaoon ja siellä pitäisi olla ennen auringon laskua. Eli tässä saa nyt ihan oikeasti purjehtia. Meillä on käynnissä tiukka kilpajuoksu kellon kanssa, eli Curaçao näkyy tuolla jo horisontissa.
Meillä on 23 merenpeninkulmaa perille ankkuripaikkaa ja probleema on se, että kello tulee kohta 2. Ja toi Curacao on Spanish Waterin sisäänajo on aika problemaattinen, eli sinne ei ole syytä ajaa pimeällä. Aurinko laskee 18.40 ja näin ollen meidän olisi hyvä olla 6 huitteilla viimeistään siinä sisäänajossa. Yes, nyt on Curaçaon itäkärki Punta Callon ohitettu ja saatiin justiinsa Port Controlilta lupa lähestyä Spanish Wateria ja ankkuroida sinne. Nyt näyttää siltä, että kaikki tämä tapahtuu jopa vielä ihan päivän valolla, mikä olisi aika asianmukaista. On sitä ennenkin kaveesta ajettu, mutta ei niin vähän aikaa, että vähän saa hirvittää täällä. Ja täällä ollaan 3. päivää käymättä suihkussa. Että joskus sitä sitten tänään, kun perille päästään. On tänne tultu erikoisemmillakin vehkeillä. Eltaa mahtuu ihan selkeästi, mutta se on vähän kaukana Digironista. Mikä ne kattoo noin autojen puolueita. Perillä. Täällä me nyt sitten vietetään hurrikaanikausi. Spanish Water. Nyt ollaan täällä kauppasataman puolella matkalla tulliin, tai siis immigraatioon. Tulli on nyt sitten Toispolijokkeen, ja nyt kun silta on taas käytössä, niin ei tarvitse mennä förillä yli. Ja taas mennään. Yes, eli silta suljetaan ihan justiinsa tuolta tulossa. Täällä ei rakennusvirasto määrää, että talot saa olla vain asteen 2 toisistaan erisävyisiä. Saa olla myös eri värejä. Joskus nämä liput tulee vähän viime tinkaan. Rajamurdelliset on suoritettu ja nyt sitten tehdään tää Curaçaon vieraslippu. Onneksi on pimeä. Kukaan ei näe. Jos mä nakkaan tän sulle. Jep. Kello on 7.30 aamulla torstai ja näin ollen tässä lähdetään kauppaan. Eli täältä lähtee satamasta aina maanantai- ja torstai-aamuisin tommonen shuttlebussi lähikauppaan, niin käydään kokeilemassa nyt sitä. Ja muita aamuvirkkuja tällä dingilaiturilla ei vielä löydy, mutta eiköhän tänne kohta tule ihmisiä. Nyt sitten odotellaan sitä bussia tässä sataman portilla. Tossa just niin se yksi vanha saksalainen setä sanoi, että kyllä se bussi tulee, jos vaan ei ole pyhäpäivä.